Tässä on Jyrki Niittymaa, Keski-Suomen piirin perussuomalaisten puheenjohtaja. No niin, terve vaan kaikki perusystävät. Ollaan kiertämässä Uuraisilla tällä hetkellä ja mennään täältä Toivakkaan ja sieltä sitten eteenpäin. Ollaan niin sanotulla ehdokaskiertueella ja toivonkin, että nyt kaikki perussuomalaisen aatteen jakavat lähtevät kunnallisvaaleissa ehdolle. Se on meidän ainoa tapa, millä me saamme ehdokkaita läpi, että meillä on listat täynnä. Nyt on liian pitkään keskusta saanut ehdokkaiden paljoudella pitää mandaattia näissä kunnissa ja lopputulos on nähtävissä. Eli kuntatalous ei Keski-Suomen monessa kunnassa ole kovin häppöisellä tasolla. Nyt on aika ottaa vastuu. Perussuomalaiset ovat ainoa voima, joka voi keskustan kaataa. SDP:stä ja kokoomuksesta siihen ei ole. Eli nyt kaikki ehdolla. Se on moi.